Tänä aamuna sain tekstiviestin DHL:ltä, että paketti olisi haettavissa. Ja nyt täällä tultiin tänne Setä Ho Chi Minhin seuraan vanhaan postirakennukseen, eurooppalaistyyliseen sellaiseen. Ja passia ja tekstiviestiä näyttämällä ne jonkinlaisen paketin mulle anto. Tossa lukee, että lähettäjä on Sampo Pankki. Katsotaan mitä Suomesta on lähetetty. Suklaata vai pyyhe. Ei muuta. Tutun näköinen kirje. Visakortti minun nimellä. Korttisi on monipuolinen maksuväline, jolla voit maksaa ostoksia yhtä lailla Suomessa ja ulkomailla. Ai niinkö? No shit. Pyrin tässä keräämään katuuskottavuutta turistina lukemalla jonkinlaisessa keskusliikenneympyrässä turistikarttaa. Etitään pizzahattia. Ajateltiin välillä syödä tälleen vähän paikallisittain. Ei löydetä pizzahattia. Äsken hetkellisesti näytti jo tilanne hyvälle tämän suunnistuksen mukaan, mutta nyt taas kadun nimet hävisi ja kaikki loppuu. Sitten ihan vaan niinku herran suojassa. Eihän sen pitänyt täällä ollakaan. Täällä olisi joku toinen juttu. Toinen pizzahattia. Tiistai aamu. Ho Chi Minh Cityssä lämmintä vettä siemaille. Odotellaan bussia tulevaksi, mikä veisi meidät Gucci-tunneleille. Kaikki sitä näkee, kun vanhaksi elää. Tossa pystyy ostamaan lintujen vapauden, eli täti tulee tosi karun näköisen häkin kanssa, mikä on täyteen tungettu pikkulintuja. Sitten sä voit ostaa niin kuin rahalla niiden vapauden, eli annat rahaa tädille ja päästä linnut vapauteen. Vaikka maalle ollaan menossa ja liput on ostettu, niin tämä käsittääkseni ei ole vielä se Gucci-tunneli, vaan lähdetään tuijottelemaan jotain dokumenttia Vietnamin sodasta ja näistä tunneleista ja niiden kaivamisesta. Moni lähti rampoille näistä turistista, ei edes uskonut, että noin moni tyttökin haluaa ampua. Vähän vässäköitä, että kaikki haluaa AK-47 kokeilla, kun olisi tarjolla M60-kin niin kuin lähes samaa hintaa. Niin noin $1.5 yksi kuula, minimi 10 kuulaa per ase. $16 olisi jo 10 kuulaa ampunut M60, eli kyllä olisi kestänyt noin 1.5 sekuntia. Kallista tai halpaa en tiedä, mutta jääkö nyt väliin, ei toinen ole niin ihme juttu. Armeijan käynnin onhan nyt aseella ampunut. Ihmeestä vähän liian turistimeininki. Mennään sinne Kambodžaan ampumaan niitä kanoja ja lehtiä. Aika vaihtaa maata. Ollaan Vietnamiin. Ho Chi Minh City, Saigon, whatever. Bussi Kambodžaan lähtee kerrotusti 7 minuutin päästä, mitä epäilen. Matka Kambodžaan 6 tuntia, tai Pompinin pääkaupunkiin. 2-3 viikkoa oltu Kiinassa ja Kiinalaiset vieläkin pystyy kusettamaan meitä, eikä löyty väärennettyä rahaa, Kiinan rahaa. Eli
hienommin sanottuna. Vähän turhauttaa, mutta meillä on viinietikka sipseli. Voi turhauttaa liikaa. Kambotsa Vietnam rajalla. X määrä kilometrejä ja tunteja. Tuo tämmönen lautalla joen ylitys. Olisikohan Mekong joki kyseessä. Annetta vaan. Siellä. Kaikki ne keksii. Nyt on kaukosäädinkin telkkari, niin ei oo ilta pilalla. Päästiin sadetta pakoon tänne Russian Marketille. Saman tyylistä markkina-aluetta tämä on kuin mikä tahansa muukin markkina-alue tuolla Vietnamissa tai Kiinassa tai missä lie. Mutta mukava positiivinen puoli ainakin tähän mennessä, mitä ollaan se koettu. Että ihmiset ei tyrkytä tällä näitä kamoja. Saa ihan rauhassa katsoa, tuntuu oudolle. Vähän niin kuin, että mikä tässä paikassa on väärin. Mutta nautitaan siitä kerrasta, että pystytään nauttimaan. Hassusti vesi rapisee ihan. Mieli ostaa kaikki noita korui, mutta sitten ei taas tiedä, minkälaisen nikkeliallergian niistä saa. Niin ei ihan kehtaa. Mistä saa sitten hyviä tuliaisia? Niin. Nikkeliallergia tuliaisin. Käytiin shoppailla Ruskimarketilla ja Ossille tarttu parit kalastajahousut. Mä nyt jäin vielä miettimään kaikkia koruja, laukkuja, huiveja ja muita, mutta tehdään huomenna täsmäisku uusiksi sinne. Otettiin nyt sitten $3. Toivottavasti se on sen hintainen vielä, kun päästään perille. Tonne hotellille käydään hakemaan vähän lisää rahaa ja käydään syömässä ja silleen. Lähdettiin tähän joen penkkaan kattoo hullua ukkosmyrskyä tuolla kauempana ja huomattiin, että tässä menee ihan sairaan kokoisia rottia tässä vieressä. Siellä ne juoksee. Tämmöisiä pikkusia kissoja.
jouduttiin kuitenkin perille sitten tänne Central Marketille. Tuo on aika iso dome, mutta en mä tosiaankaan usko, että toi on mikään maailman isoin. Katsoin, että Pekingissä tuli nähty vähän isompi musiikkitalo kyllä. Toivottavasti sieltä löytyy paljon halpoja vaatteita, nyt on meinaa $50 taskussa tullattavana. Poruja, vaatteita, laukkuja pitäisi lähteä mukaan toivottavasti. Ja katsoa eka mitä tuolla on ja suunnataan sen jälkeen tuohon ostoskeskukseen, jos siellä löytyisi vähän aitoja DVD:itä ehkä. Ehkä turha toivoa niitä, mutta katsotaan mitä löytyy. Johan nyt on markkina. Silleen, siis ne on hyvät tästä edestä, koska mun jalat mahtuu just tuohon eteen. Niin. Kysy, onko pienempää? Do you have smaller? Niin, jos on. Minä on paremmat. Pääsis silleen kooltaan. This color? This color is small and fluffy. Niinhän siinä kävi, että tultiin tänne ostoskeskukseen, niin mikäs muukaan täältä löytyi kuin Svensson's, eli maailman paras jäätelöpaari. Kymmenen tuntia bussissa. Vähän vessähän tänne heti tähän alkuun. Liian aikainen herätys, kello on vähän yli 7.30-8 kohta. On penni jäämässä taakse. Mennään Strungtreng nimiseen rajakaupunkiin, mistä olisi tarkoitus huomenna sitten mennä tuonne Laosin puolelle. Sovittiin vessatauolla tämmöiseen paikallistorille. Täällä löytyy kaikki hämähäkit, heinäsirkat, ananastikut. Kahdella tonnilla Ossi nyt osti vessat. Tässä ne meitä piirittää noin pikkutytöt, niin voi yrittää myydä koko ajan. En mä ainakaan mennä ostaa. Vähän houkuttais ostaa jotain syötävää, mutta meillä on niin iso eväspussi salt ja vinegar sipsejä. Ehkä mä mieluummin niitä raksuttelen, kun noit heinäserkkoja kuitenkin. En tiedä. Niin sitä rupeaa olemaan Kambodža kohta jäämässä taakse. Huomenna olisi tarkoitus mennä tuosta rajan yli Laosiin. Ollaan nyt tämmöisessä hyvin pienessä kambodžalaisrajakylässä nimeltä Strungtreng. Ja oikein mukava idyllinen pikkukylä tää tosissaan on. Kello on vähän yli 10 illalla ja tää kylä on ollut jo toista tuntia täysin pimeä ja hiljainen. Tästä meidän hotellin tokasta kerroksesta, kun tuijottelee tonne keskusmarkkina-alueella ja kadulle, niin näyttää sillä tavalla, että tämä kaupunki olisi ollut kuollut jo vuosia, mutta kyllä me ihmisiä nähtiin tuossa päivällä, että ei se varmaan ole. Ihan hauska paikka. Tuossa oli joku rukoilija sirkkapörröä tuossa vähän matkan päässä ja kekkoliskoja seinillä, että tunnelmaa ainakin löytyy kyllä ihan loppuun asti. Aikaisemmista kokemuksistani Kambodžassa, niin tämä kokemus on ollut paljon miellyttävämpi. Phnom Penhissä meillä oli kolmisen päivää aikaa tutkailla kaupunkia ja nyt kerkesi nähdä erilaisen puolen siitä, että aikaisemmin jäänyt ehkä enemmän mieleen, että Kambodža olisi semmoinen vähän tiukka ja turisteja huijaava
huijaava mesta, mutta nyt Phnom Penh tuntui niin paljon rennommalle ja positiivisemmalle ja mielenkiintoisemmalle, että jäi kyllä oikein hyvä maku. Tästä nyt tämän pikkukylästä ei tänään nähty paljon, tästä nyt osaa sen enempää sanoa, paitsi että tosissaan täällä on tämä idyllinen tunnelma. Laos on sitten taas ihan täys kysymysmerkki, ei ole mitään tietoa sitä mitä odottaa, mutta kyllä me Katan kanssa molemmat uskotaan, että se on hieno paikka sekin. Ainakin innolla ollaan sinne menossa, elefantteja ja vesiputouksia ja mitä kaikkea siellä onkaan edessä, niin vaikuttaa hyvälle. Katan kanssa matkustelu on ollut tosissaan positiivinen yllätys monellakin osalla. Että nyt myös huomaa, että aikaisemmin kun ei olla yhdessä asuttu ja nyt kun ollaan käsi kädessä tehty ihan kaikki aamupalasta, pesulle menoa ja niin poispäin, että koko ajan ollaan yhdessä, niin toisin kuin olisi voinut luulla, että jotakin kränää tulee siihen välille, niin ei ole kyllä ollut minkäänlaisia ongelmia, on kaikki mennyt tosi hyvin ja ollut mukava nähdä, että myös lähentymistä on tapahtunut. Matkaa jäljellä 3 viikkoa, edessä Laos ja Thaimaa. Hienot mestat jäljellä. Varmaan saadaan paljon kaikkea hienoa aikaiseksi. Pikkusen on mietittänyt ohjelman tekeminen, sitä me ollaan paljon arvottu kerran feidas hommasta ennen kuin koko homma edes alkoi kunnolla, niin että mikä on ohjelman tulevaisuus, mutta ehkä sitä jotain keksitään, tuossa muutamat hyvät ideat ollaan jo heitetty ilmaan ja niiden pohjalta varmaan saadaan jotain aikaiseksi tästä materiaalista, kerran tämä on kuvattu, mutta vähän harmittaa, että alkuperäinen idea meni ihan puihin. Aitoa luontoa parhaimmillaan. Aitoa dokumentin tekemistä. Siinä on muurahaisia. Nyt on niin kuin paikana mennyt. Ja käydään me. Kambotsa-Laos-raja Kambotsan puolella. Ylimääräiset huijausdollarit maksettiin koppiin, että saatiin leima passiin. Niin just. Mutta korikkaan näköinen mesta tää on. Kova trafiikki. Hypättiin tuon auton kyytiin, tultiin tähän Laosin puolelle jonottamaan nyt. Mikä onkaan immigration. En muista suomenkielistä sanaa. Uuhe täydentää kokemuksen. Tässä on muutama muukin länkkäri jonottamassa. Katsotaan, maksetaan varmaan toinen dollari tässä näin. Jotain pulssit rahaa. Leimasta. Pikkuveneeseen päästiin. Näyttää siltä, että tää uppoo ihan just. Ainakin kamat. Tää vii just, tää kaatuu tää vene, mutta
Näistä mennään Mekongissa. Näköistä maisemaa sille ensimmäistä kertaa päässä ihan tähän riisipeltojen niinku kupeeseen kävelemään. No, vaikka niitä riisipeltoja on nähnyt jo ties kuinka monessa maassa ja monta kertaa, niin joka kertaa pääsee näin lähelle, että pystyisi periaatteessa käydä repimässä jo omat riisitupot tuolta pellosta pois. Tosi mukavan näköistä aluetta, vesipuhvelit, kokkospalmuja välillä tai muita hämypuita. Tuommoinen pikku kissi tuli nyt sitten tuossa lattialla ja hirveästi maukui ja minä aloin maukumaan takaisin. En tiedä mitä sovittiin, mutta tässä se istuu. Kissi! Kissi! Reekkukin tulee. Tuleeko reekkukin sinulle? Miau! Siis se on tuommoinen heisimatonen kakkakissi. Nukkavierus pandukissa. Tovi on laihaa. Ai kun on kivaa, silmät on kiinni, kun tykkää, kun on kiva. Kisi. No kokeilepa saa se pois sylistä, niin mä kuvaan. Tää on hauskaa. Kisi. Varo, koska se antaa kynsiä varmaan. Joko pitäisi tulla kohta vesiputoukselle. Ei tänne nyt loppujen lopuksi niin pitkä matka ollutkaan, mutta ihan riittävä kuitenkin. Pitää alkaa suunnistaa itseasiassa kohta takaisin, koska tulee pimeetä. Ja tällaisella maaseudulla ei todellakaan ole mitään valoja, mutta pitää me löydetä takaisin. Tää on tosi siisti näköinen paikka täynnä, vaan viidakko ihan päänkin päällä. Toivottavasti vesiputoukset on yhtä siisti. Ainakin kuulostaa siltä, että taitaa olla tossa. Aika makeen näköinen mesta tää on. Mitä kovin niinku korkea on, mutta kyllä tätä vesimassaa tuntuu olevan ihan riittämiin. Hyvä, että tuli lähettyä, vaikka matka oli vähän pitempi kuin mitä kartta meille lupasi, niin on tää nyt tämän vaivan arvoinen, että mikäs siinä. Ihan täysin nyyppäripariskunta mukaan, ei tiedä mitään tästä matkasta. Yritettiin sitten kävellä
Amerikan suurlähetystä, ei päästy sisään.